Kylmä vesi on saavissa, kuuma vesi on vaikka padassa tai piippulämmittimessä, missä ikinä teillä kuumaa vettä tehdään. Nostetaan mökkisuihku seinälle, se vie siis tämän verran tilaa ja viedään mökkisuihkun letkut vesipisteisiin. Kun käännetään ylävipu vaakaan ja lähdetään pumppaamaan, niin kylmä ja kuuma vesi imeytyy näitä letkuja pitkin mökkisuihkuun. Kun sininen on alaspäin, saadaan pelkästään kylmää vettä, ja kun lisäämme kuumaa vettä punaista vivua avaamalla, saammekin sopivan lämpöistä vettä. Pääsemme säätämään ja testaamaan veden lämpötilan, ja kun se on sopivaa, käännämme ylävivun pystyyn ja 10 sekunnin pumppauksella altaaseen nousee 10 litraa vettä ja se antaa meille 4 minuutin suihkun. Kuuma vesi liikkuu turvallisesti letkuja pitkin, ei enää kuuman veden kuljetusta kauhalla. Aikaisemmin on kannettu kymmenittäin pesuvesiämpäreitä saunalle. Nyt jo 3 kantamisella saadaan 10 minuuttia mökkisuihkuaikaa. Toisin sanoen, pienestä kylkilämmittimestä riittää pesuvesi koko perheelle. Aina kun kylmävesihana on auki, niin mökkisuihkusta ei voi tulla liian kuumaa vettä. Säätimien avulla kuuman tiskiveden ottaminen suoraan padasta onnistuu, ja samalla vesiastioiden tyhjentäminen on helppoa. Mökkisuihkun asennus käy varsin vaivattomasti sapluunan avulla. Ruuvien kiinnittäminen esimerkiksi hirsiseinään on hyvin helppoa. Pikaliittimet, kun irroittaa mukana tulevalla avaimella syksyllä lähtiessään, mökkisuihku tyhjentää itsensä eikä jäädy.